Mitä jos tämä olisi sinun ruokapöytäsi? Ruokapöytä, josta ruoka pitää itse etsiä tai saalistaa. Eihän tämä tietenkään ole realismia enää nykyään, mutta se oli viimeksi kivikauden ihmisille. Suomalainen ruokakulttuuri on kulkenut pitkän matkan. Me söimme itsemme suomalaisiksi, mutta mitä sitä tulikaan syötyä? Eli sen te saatte tässä videossa tietää kooste kotimaisen ravinnon historiasta. Mä oon Remo, ja mennään siis siitä ajasta, milloin ihmiset söi lähes kaiken, minkä käsinsä saivat, aikaa, jolloin ravinto on muuttunut erittäin monipuoliseksi ja helposti saatavaksi. Ja me ollaan jaettu tää video 4 osioon, jotka on metsästyskeräilyn aikakausi ja maanviljelyn kehittymisestä aina perunan tuloon saakka, tietysti peruna, se on 3, ja sitten uusina aika viimeisinä. Ei siinä mitään, lähdetään kierrokselle. Ensimmäiset metsästäjäkeräilijät saapuivat Suomeen heti viimeisimmän jääkauden päätyttyä 8900 ennen ajanlaskun alkua. Metsästäjäkeräilijät elivät tiivissä yhdyskunnissa, missä harrastettiin keräilyä, metsästystä ja kalastusta. Nykypäivän näkökulmasta ravinto oli varsin terveellistä ja tasapainoista, ainakin hyvinä vuosina, mutta luonnollisesti sääolosuhteista vastaavista riippuen oli myös hyvin paljon heikompia vuosia, jolloin kuoltiin nälkään pahimmillaan, tai vähintäänkin ravinto oli äärimmäisen yksipuolista. Ravinto koostui puoleksi lihasta, johon kuului riista, linnut ja sitten kaikkia epämääräisempiä, kuten esimerkiksi koiria, heinäsirkkuja, matoja. Luuranko tutkimuksesta nykyisellä Suomen alueella on saatu sellaisia viitteitä, että esi-isänne todennäköisesti myös söivät toisiaan? Kyllä, esi-isänne olivat kannibaaleja. Toinen puoli tästä ravinnosta on sitten kalan ja kasvikunnan tuotteet suunnilleen tasapuolisesti jaettuna. Varsinkin kalaa syötiin, mikäli asuttiin merenrannikon lähistöllä ja vesistöjen läheisyydessä yleisestikin. Kasvikunnan tuotteista luonnollisesti kaikki metsän antimet, sienet, marjat, pähkinät, juuret ja vastaavat. Murros tapahtui maanviljelyn ja karjanhoidon levitessä Suomeen vasta 2000 ennen ajanlaskun alkua. Niin kuin monet asiat historiassa, levisi maanviljely Suomen jälkijunassa, kun Tanskassa esimerkkinä maanviljely ja karjanhoito oli levinnyt jo 4000 ennen ajanlaskun alkua, 2000 vuotta aiemmin. Suomessa kuitenkin pääelinkeinoksi maanviljely ja karjanhoito tuli vasta 1200-luvulla ajanlaskun jälkeen, kun Suomen varsinainen historiankirjoitus alkaa. Ihmiset elivät perhetiloilla, joilla oli suhteellinen omavaraisuus aineista, paitsi suolasta, jota piti ostaa. Omavaraisuus oli sinänsä mielenkiintoista, että oli jokseenkin säännönmukaista, että aina keväällä ruokavarastot alkoivat loppumaan ja oli pakko turvautua erinäisiin korvikkeisiin, kuten pettuun. Ruokavarojen yksipuolistuminen verrattuna metsästyskeräilyyn heikensi ihmisen yleistä terveyttä, vaikka ravinnon määrä kohosi 1400-luvun puoliväliin asti. Toisin kuin yleensä ajan Euroopassa, Suomessa uskonto ei ollut kovin merkittävässä roolissa, johtuen suomalaisten yleisestä itsepäisyydestä ja siitä, että ei ole mitään mistä vähentää, jos puhutaan esimerkiksi paastosta. Voidaan sanoa, että Suomi jakaantui 2 ruokakulttuuriin, itäiseen ja läntiseen. Idässä tyypillisiä olivat uuniruuat ja viikoittain leivottavat tuoreet ohraleivät, kun taas lännessä
syötiin kuivia reikäleipiä, leivottiin hyvin harvoin ja ne kuivattiin katossa roikottamalla. Ja ruokana sitten taas keittoa. Kummassakin paikassa ruokajuomina käytettiin olutta, varsinkin sen suomalaista versiota sahtia ja vettä. Olutta juotiin jopa 1,5 litraa päivässä ja sotaväessä vielä enemmän. Toisaalta 1,5 litraakaan ei välttämättä ole niin valtavasti, kun sen alkoholipitoisuus oli noin 2% paikkeilla. Ruokailutottumukset olivat semmoiset, että suunnilleen kaikki ruoka syötiin yhteisestä kulhosta omilla pullusikoilla. Tätä jatkettiin pitkälti 1900-luvulle asti, varsinkin köyhemmissä talouksissa. Viljelystä voitaisiin sanoa, että idässä kaskiviljely oli suosituinta ja lännessä taas maantieteellisestä syystä pystyttiin viljelemään hyviä savipeltoja. Eniten viljelyt viljat olivat ruis ja ohra, lisäksi viljeltiin myös huomattavia määriä lanttua ja naurista. Johtuen paikalleen asettumisesta alkoivat myös sairaudet levitä isommassa määrin kuin liikuttaessa pienenä yhteisöinä. Sairauksiin oli lähtökohtaisesti 2 menetelmää, niin sanottu viina- ja tervamenetelmä ja sitten luonnonlääkintä. Ympyrädiagrammeissa näkyvät sekä rautakauden että keskiajan ruokaympyrät prosentuaalisesti. Jo rautakaudelle tultaessa viljatuotteet olivat ehtineet ottaa vahvaa jalansijaa suomalaisissa ruokapöydissä, mutta viljan käyttö lisääntyi jatkuvasti ja oli keskiajalla jo lähes 1/2 suomalaisen koko ravinnosta. Elikkä rautakaudella huomataan, että vilja, juures ja muiden luonnonantimien osuus koko kulutuksesta oli 40% suhteessa karjan, ristalihan sekä kalan 60%. Keskiajalta huomataan, että ruokaympyrään on nyt tullut ruokajuomat sekä maitotuotteet mukaan. Ja suurin osa on kasvisravintoa. Nykyään vähentyvässä merkityksessä oleva peruna, joka oli vielä muutamia vuosikymmeniä sitten äärimmäisen tärkeässä roolissa kansan ravitsemuksellisista syistä, tuli Suomeen 1730-luvulla saksalaisten peltiseppien mukana, mutta suosio alkoi vasta 1760-luvulla Pommerin sodan tähden lisääntyä. Ennen viljelyt nauris ja lanttu korvautuivat perunalla, joka oli paljon käytännöllisempi kasvi säilymisen ja viljelyn kannalta. Ja tässä tuli, vaikka nykyäänkin tämä merkitys on pienentynyt, erittäin tärkeä perusruoka. Perunan saapumisen jälkeisenä aikana aterioita syötiin useita, kuten myös ennenkin syötiin, ja ruokalajeja alettiin saamaan säätyläisen keittiöistä yleisen elintason noustessa. Varsinkin elintarvikkeiden tuonti alkoi mahdollistaa runsaamman ruokailun, suoraan sanottuna. Silloin kahvi oli harvojen etuoikeus ja oli tietynlainen sanonta, että viina villitsee miehet ja kahvi naiset. Paloviinan polttaminen tuli tunnetummaksi ja alkoi korvata ennen niin runsaasti käytettyä olutta. Varsinkin 1920-luvun kieltolain jälkeen suomalaiset alkoivat juoda entistä enemmän väkeviä alkoholijuomia. 1800-luvun lopulle tultaessa viimeiset nälkävuodet 1866-68 oli koettu ja tämän jälkeenhän ruoan määrä ja monipuolisuus lisääntyivät huomattavasti entisestä. Ilmeni kalan katoaminen suomalaisten ruokavaliosta pudottaen sen enää 2% kaikesta kulutuksesta. Viljatuotteet siis muodostivat sen valtaisan enemmistön, 1/2 siis. Ja peruna oli nyt noussut 10% kokonaismäärästä. Viimeisimpien sotiemme aikana oli paljon pulaa kaikesta ja säännöstelyä jatkui pitkälti sodan jälkeenkin.
Sotien jälkeinen teollistuminen ja kaupungistuminen muuttivat ruokakulttuuria ja sekoittivat idän ja lännen. 43. Kouluruokailu muutettiin maksuttomaksi. 1950-luvulla alkoi kodinkoneiden alkutaival jääkaapin yleistymisen seurauksena, jota pian seurasi pakastimet. Nämä mahdollistivat aivan uuden tasoisen elämän, kun ei tarvinnut käydä kovinkaan usein ostoksilla. Noin 1970-luvulla alettiin tulla tietoisammeksi myös ruoan laadun tärkeydestä. Samaten kasvissyönnin määrä alkoi nousta. Myös valmisruokia alkoi syntyä, joka vaikutti sitten tämmöisen lihavuuden lisääntymiseen 1980-luvulla. 2000-luvulle tultaessa siis diagrammi on jo hajonnut erittäin pieniin osiin. Sieltä löytyvät yhä viljat suurena enemmistönä ja yhä maito ja juusto, eli maitotuotteita, ovat siellä toisena viljojen jälkeen. Sen jälkeen tulevat liha, öljyt, rasvat, sokeri ja tässä diagrammissa myös luokiteltu alkoholi. Perhonan osuus on pudonnut enää 4%. Maitotuotteista kuitenkin mainittava se, että vaikka sen osuus kokonaismäärästä on pienentynyt, kuten huomataan rinnastettaessa takaisin 1800-luvun loppuun, niin on huomautettava, että nykyään tuosta määrästä paljon, paljon suurempi osa on juustoa kuin 1800-luvulla vielä. Maidon käyttö siis on vähentynyt huomattavasti viimeisten reilun 100 vuoden aikana, mutta juuston määrän käyttö on 20-kertaistunut. Tässä siis kokonaiskuvassa koko suomalaisen syömishistorian tulos, joka siis mutkistui todellakin entisestään. Mielenkiintoisena seikkana nykyihmisen, jos sitä verrattaisiin metsästäjäkeräilijään, voitaisiin sanoa, että sokerin käyttö on 10-kertaistunut. C-vitamiinin saanti on vähentynyt 92%. Rasvan käyttö on tuplaantunut. Kalkin saanti on vähentynyt puoleen. Kuidun saanti on vähentynyt puoleen. Yhteenvetona sanottakoon, että siinä missä metsästäjäkeräilijöiden täytyy syödä se, minkä löysivät, niin nykyään ostetaan marketeista puolivalmistuotteita ja valmistuotteita ja valmistetaan ne hetkessä. On myöskin ihan todettu fakta, että suomalaisten ruokailutottumukset on ja voi muuttua erittäin nopeasti. Mistä kertoo kotitalouksien kulutusmenot viimeisten 35 vuoden aikana, jossa kuluttaminen tuloista elintarvikkeisiin on vähentynyt puoleen. Aika vaan siis näyttää, että mihin me ollaan menossa tämän ruokailukulttuurin kanssa. Mutta tää tältä erää. Ja tämä oli siis kotimaisen ravinnon historia. Ja kiitos, näkemiin. Täältä näin.